Tervetuloa uuden kokki-episodin pariin. Tänään tehdään jumalallinen opiskelija kinkkukiusaus, eli halvimmat ainekset, mitä kaupasta löytyy. Ja sitten katsotaan, minkä makuusta sitä tulee. Tässä johonkin jahtuu vesi valmiina. En jaksanut ottaa sitä videolla, koska jokainen teistä osaa varmaan vettä keittää. Että laitetaan vesi kiehumaan. Yhdessä tulee noin 700 grammaa tämmöistä yleisperunaa. Elikkä pussi on kilo, niin 70 osaa laitan perunaa tänne, kun tämä vesi saadaan kiehumaan. Ja sitten totta kai esitellään ruoka-aineksi, mitä tarvitaan. Elikkä perussikanaa, jauheliha, halli mitä kaupasta löytää. Sitten virkka kinkku suikaletta, koska me tehdään kinkku jauheliha kiusas. En nimittäin aineeksi pelkkää kinkkua sinne tunki, kun se on semmoista sitten tämmönen pippurikerma. Tää on ihan loistava. Ja sitten toiseksi kermaksi otettiin ihan perus vähän laktoosinen ruokakerma 10%. Että mitä itse huomannut, että jos laitatte vaikka 4 desiä tota kermaa, niin puolet sitä saa olla makua. Tämmöistä makutiivistettyä, että tää on pippurikermaa, niin pippurilla maustettu, koska jos te laitatte sitä 4 desiä, eli pelkästään tätä ruokakermaa, mikä on pippurissa tehty, niin se nimittäin on niin maustista, että hyvä, siis joku tykkää pippurin mausta, niin mikä siinä, mutta itse en pippurista sille välitä. Jos sitä on liikaa, mutta sitä saa olla vähän, niin sit se toimii oikealla tavalla. Tai ei siinä oota, että tuo vesi alkaa kiehumaan. Ja totta kai muistakaa pestä teidän perunat. Ja siltä varalla, että niistä voi tulla mitään vaan myyräkuumetta sun muut, että suosittelen lämpimästi pesevän perunat enin käyttöön. Tässä on leikkulata valmiina, niin näitä ei tosiaan vielä pilkota vasta kun ne on keittynyt, mutta kattokaa, on kyllä aika huonolaatuisia perunoita, kun täällä on vähän selkiä viiltoja joka puolella, että en tiedä mitä on siellä perunapellulla tehnyt, heittänyt varmaan joku myyrä on käynyt kynsimässä näitä herkullisia perunoita, mutta nää riittää kun huuhtasee tälle, ei tarvitse erikseen mitään tiskiainetta alkaa väsäämään, se ei välttämättä ole oikein terveellisen tuntusta ja makuusta sitten. Voitte itse kuvitella, miltä se tuntuu, mutta nyt kun meillä on näin iso satsi vettä, ja se kannattaa tietenkin kokeilla tälle, kun laitan perunat, että joo, se uppoo sinne kokonaan, että se ei. Ja tää tosiaan on tehty tuo toimenpide sillä, että tää heillä on just laitettu päälle, että älkää kuumaa veteen missään nimessä, laittako perunaa ja ottako sitä käsillä pois, se saattaa muuten vähän kirpasta, mutta tosiaan oota, että vesi alkaa kiehumaan. Voitte laittaa liisituulinta vähän päälle. Ja täälläkin tämmösiä tonttuja, mitkä tuijottaa, niin voisikin olla kilttiä. Ja joulukuun aikana niin saatte olla ja lahjoja sitten jouluaattona. Oota, tuo vesi alkaa kiehumaan, niin heitän potut joukkoon. No niin, vesi on kiehunut hetken. Elikkä silloin kun alkaa tulla tää höyryä, niin se alkaa olla ihan semi-valmista. Ei tarvitse sentään ihan kuplia viedä kunnolla, mutta perunat laitan valmiiksi. Tämmönen iso kattila, koska meillä tulee aika iso määrä näitä potaattismoosseja, että kannattaa olla tarkkana. Että kattila varmasti riittää. Ja sitten totta kai lisätään vähän perunoita, koska parhaimman suhteen itse on laskenut, että se on 700 grammaa perunaa, niin tässä tulee ihan loistavaa se, että noin, vielä otetaan pari tai otetaan vielä yksi peruna, niin se on ehkä just sopiva. Näin. Joka puolta pestä ja kopatella ylimmästä vedet pois, koska me laitetaan sen veteen takaisin. Noin. Ja siellä kypsyy. Annetaan nyt kypsyä. Aika pitkän perunassa kestää kypsyä, nimittäin parikymmentä minuuttia. Joo, parikymmentä minuuttia, kattokaa omasta kellosta. No niin, aika on kulunut varmaan 20 minuuttia. Elikkä seuraavaksi kokeillaan, että onko nämä perunat varmasti keitettyjä, eli ihan perus haarukka. Ja vesi on vähän lähtenyt, eli se on keittynyt hyvin, koska perunan pinta tulee vähän esiin, mutta ei siinä. Kokeillaan näin, jos se haarukka uppoo sinne hyvin, niin se peruna on oikein. Joo, se pitää olla silleen, että kun tungette sen sinne syvälle, että se varmasti näin. Se liukenee sitä pois, että jos se jää tälle jumiin, niin
se ei ole hyvä, mutta nämä kaikki on ihan, joo, nämä on pehmeitä. Sitten seuraavaksi laitetaan vuoka valmiiksi. Mutta ennen vuokaa, annetaan niitä peruuttaa hetki jäähtyä, koska nämä nimittäin on tulikuumassa vedessä aika pitkään. Niin näitä jos mä laitan leikkelemään ja pienentelemään, kun ne on tulikuumia, niin siitä ei tule yhtään mitään. Että otetaan tämmönen possu leikkuulauta. Se on vähän märkintynyt, näköjään kuin ihan keltainen ja toinen tämmönen puuveri, mutta ei sitä sen enempää. Odotan, että perunat jäähtyy. Ja sille väliin voitais paistaa tuommonen sikanaalta jauhelihaa tähän väliin, koska tuo pannu nimittäin, anteeksi, liesi on lämmin, niin paistaa sitä tässä välissä. Ja hän tulee BTV-vinkkinä, että sikanaalta jauhelihassa on jo niin paljon rasvaa muutenkin, niin tähän ei tarvi erikseen laittaa mitään nokaarta tuohon alle. Että jotkut laittaa vettä, että näkee, onko levy lämmennyt, mutta me tiedetään, että tämä on valmiiksi lämmin. Se voi kokeilla ihan tälle joo, tähän kun nuotio ääressä oli sitä. Ei muuta kuin sikanaat jaulihat pannulle. Elikkä jauhelihaa kun on saatu pannulle, niin jokainen varmaan tietää, että pilkotaan jauhelihaa. Totta kai pienemmiksi paloiksi. Näin. Tätä jatketaan niin pitkä, että ne on mahdollisimman pieniä jokainen jauhelihan palanen, mikä me nyt tulee saamaan, koska että ne kaikki kypsyy samaa tahtia. Kaikki tulee samaan kokoisia. Näin. Mahdollisimman pieniksi ja katsotaan sitten mitä mahdollisuutta tänään laitoin tänne. Eli otetaan tämmönen lihalieni kuutio, puolikas. Ja sitten ihan perus grillimauste. En usko, että tää tarvii sen enempää mitään tällä kertaa, mutta ainoastaan voi kokeilla, miltä se maistuu ja lisätä tarvittaessa lisää makua sinne sekaan. Ja samalla, kun jauhelihan paistuu, niin jos teidän perunat on jäähtynyt, niin te voitte jo niitä alkaa pilkkoa samalla, mutta on aika kuumia, niin ei me ruveta semmosia vielä. Mutta me otamme vuoan niin sanotusti valmiiksi. Elikkä tähän me teemme meidän herkullisen kinkkukiusaksemme, kinkkujaulihakiusas, mutta kumminkin noin ruskistetaan jaulihaa niin pitkä, että toki tässäkin vaiheessa sen voi mausta sitä tuntuu, mutta itse olen huomannut parhaammakseen, että ei vielä, vasta sit, kun se on vähän sen vielä lisää ruskistelua, niin sitten lisätään mausta. No niin, nyt jaulihaa alkaa olla aika tämän näköistä. Tää on melkein joka vuoden ruskistunut, niin otetaan nyt ekana tää lihaliemi kuutio, näitä saa liitmistä, ei maksa paljon mitään. Eurolla saatte tämmösen paketin, tää on vähän alle 80 senttiä jotain. Mutta sitten tosiaan lihaliemi kuutio, tämmönen. Ja se sitten pilkotaan tänne sekaan kokonaan. Voitte laittaa myös puolikkaa, ihan miten itse haluatte, mutta tälleen se varmasti toimii. Noin. Kaikki lihaliemi kuutiot sinne sekaan käsistä. Ja sitten yksinkertaisesti sekoitellaan tätä jauhelihaa. Ihan joka reunasta, joka puolta saadaan jokaisen jauhelihan palaseen hyvää makuun. Ja samalla pilkotaan näitä mahdollisimman pieniksi. Koko ajan progressiin paistaa jauhelihaa, niin pilkotte pienemmiksi palasiksi näitä mahdollisimman pieniksi, mitä itse tekee se syy, mutta mä laitan tää kiusaksen, niin ne ei hirveen isoja niiden palojen pitäis olla, niin kun ei kinkku suukallekaan oo mitään järjettömän joulukinkun kokoisia. Mä pitää sillä logiikalla, että mitä mä tässä tekemään, niin kun ei ne kokonaisia perunoitakaan olla tuntelassa se sekaan, vaan me laitetaan, pilkotaan ne perunat ja sitten laitetaan sekaan. Hyvä setti siitä tulee. Ei siinä. Sitten vähän sekoitellaan vielä, kun on lihaa liimisellä seassa, niin perus grillausmauste. Tätä laitetaan sinne oman maan mukaan, mutta itse suosittelen, että laitetaan sinne sopivasti. Ei liikaa eikä liian vähän. Te olette varmaan
joskus tahtinut grillausmaista ruokaa, niin tiedätte siitä, miten tää homma etenee niin sanotusti. Ja sitten, kun on saatu sekaan tuo grillimausta joka puolelle, niin annetaan sen vetäytyä vaikka 5 minuuttia. Ja levyä voitte laittaa 3/2 tässä vaiheessa. Ja sitten erittäin tärkeä vaihe on tässä, kun meillä on nimenomaan sikaa nautan jauhelihaa. Elikkä nautaa, vaikka moni varmaan tiedä, että sitä voi vetää vaikka raakana ja siitä ei tule mitään, mutta sitten täällä on sikaa joukossa, niin sikaa pitää myös paistaa ihan kypsäksi asti, että alkaa varulla, että varmasti on ihan täyttä paistettua jauhelihaa, että se ei jää puolittäyksi, että se on varmasti ihan kunnolla ruskistunut ja varmasti on kypsää lihaa. Ei ole mitään ylimääräistä raakaa sianpalaa sinne, niin se muuten on varmaan hyvän makuista, eikä muutenkaan kauhean terveellistä. Voi tulla vaikka mikään bakteeri. Mutta sika ei ole sama asia kuin kana, että ei ole välttämättä salmonella varaa. Saako salmonella pelkoa, niin sanotusti, mutta no, eikä siinä. Sitten, niin kuin sanoin, niin venata se hetki, että jäähtyy niin sanotusti tuo jauheliha. Mutta sitten laitetaan uuni 175 astetta keskilämmölle. Ja sitten aletaan laittamaan näitä perunoita tähän puokaan. Elikkä leikkuulauta ja otetaan hieno veitsi. Sitten perunoita pilkotan tässä ja heitetään tuonne vuokaan. Sitä mukaan kun tulee pilkottu. Ja tää on aika yksinkertainen vaihe, että ei mitään. Otetaan peruna. Näin ja sitten pilkotta se omaa. Kattokaa miten muree sitten tää peruna niinku. Tää on niin pehmeet, että kannattaa oikeesti varoa sormeja tässä. Koska nimenomaan tälleen sitten paljon paremmin kinkkukiusaksi, kun perunat on niin ihan pehmeitä. Että tippuu myös lautasellekin ja näin sitten noisin sekaan ja joka perunalle toistaa samaa juttu. Tää voitte toki vielä tähän nopeamminkin, tää tähän monta perunaa ja samaan aikaan pilkotta, mutta voi vaikka demonstroida yhden seuraavaksi. Mahdollisimman pieneksi palasiksi nämä perunat. Jotkut tykkää laittaa suikaleina, mutta ei me. Tänään ei ole semmonen suikalepäivä. Elikkä, niin kuin äsken mainitsin, otetaan 2 perunaa näin putkeen. Ja sitten kannattaa varautua, että tässä ei ole mitään lattia lähellä. Niin kuin tässä on lattia tämän perunan kohdalla. Ja sinne voi tippua perunan palanen, mutta ei me semmosia tehdä. Elikkä 2 perunaa kasaan ja sitten noin, nyt meillä on, saan 2 kertaa nopeammin ja sitten elikkä kerralla leikataan puoliksi koko peruna ja keskeltä vielä, no niin kattokaa, tää oli se mitä mainitsin, nää perunat saattaa pudota sinne sun tänne, kun on vähän pienempi leikkuulauta kyseessä, mutta noin, ja sitten vielä sinne sekaan, sille tää koko vuoka täyttyy. Tässä nyt näette miten tää perunoita leikataan. Tää ei varmaan mitenkään kauhean kiinnostavan näköistä, kun aika moni on perunata ennen leikannut. Mutta tän näköisiä, mahdollisimman pieneksi laitettu perunat. Tulee varmasti hyvää makuusta ja ei semmosia isoja kokkareita, kun syötte sitä. Että se pitää olla ihan semmoista vähän niinku jotain perunasoseen laatikkoon. Mutta tää on kinkkukiusaus nimeltään tää ruoka, niin joo, ei kai siinä. Sitten nää 2 perunaa jäljellä. Eli kannattaa ihan omasta vuodesta myös katsoa paljon siihen menee peruna. Että jos tulee liikaa perunaa, niin se ei välttämättä ole hyvä asia. Tästä on liian vähän perunaa, niin sekään ei ole myös hyvä asia. Omasta vuodesta päättelette, että miten paljon perunaa sinne mahtuu. Ja onko se silloin hyvää perunaa. Tämä on tuonne liian. Riippuu se omaa suheen, miten haluatte tehdä tää kiusasta, mutta laitan suhteet vaikka videon loppuun, miten tää on, tämä setti on toteutettu. Näin. Elikkä siinä on nyt meidän perunat, niin me vähän vielä pienennetään noita. Mä nyt käytäis tämmönen lihaa nuija, mutta voitte tehdä tää eri tavallakin, että tällä vielä murennetaan tota settiä mahdollisimman tasaiseksi tuonne pohjalle, että näistä ei tule mitään suikaleita, vaan ne on ihan tämmöistä perunamössöä, tämä on paljon parempaa. Tämmöisenä omasta kokemuksesta voi sanoa, että
perunoita vaan mäiskitään menemään. Ja tässä projektissa saa myös käyttää vähän voimaa, että varmasti muusautu joka peruna. Tämä käytännössä perunamuusin teko ohi, mutta no, kinkkukiusas perunamuusilla, tämä on aika hyvä yhdistelmä. Oikeasti. No niin, perunatkin lentelee ympäri ämpäri, voi helvetti. Ei siinä mitään. Kannattaa oikeasti katsoa tässä mitään lattia lähellä, koska sinne kun lentää perunoita, niin ees 5 sekunnin säännöllä saa enää syvästää pois. Tulee niin paljon bakteeria, mutta näin, siinä on perunat muussattu. Ja sitten tottakai maistetaan jauhelihaa, että on varmasti hyvää. Joo. Tää on just oikee. Hemmetin hyvä. Ja sitten seuraavaksi lämmästään kinkkusuikalet joukkoon. Koko pussin saa laittaa. Ja tämän jälkeen sitten näin ikäisesti laitetaan tasaisesti joka puolelle sitä suikaletta, niin tulee aika maukas setti, sanoisin. Kannattaa myös katsoa se, että tää ei täyty liikaa, koska tähän tulee vielä kerma päälle, että varmasti kaikki menee sinne kermon peittoon. Eli nyt me otetaan ruokakerma. Ja jauheliha tosiaan, äsken noin mainita, niin jauhelihaa laitetaan puolet. Eli 200 grammaa tässä on nyt jauhelihaa ja 200 grammaa kinkkuja. Noin 800 grammaa perunaa. Joten nyt seuraavaksi isketään kermat tuonne joukkoon. Kannattaa aina ravistella nämä tämmöiset valmiskermat, koska varmasti sekoittuu hyvin. Nää joka puolelle muistakaa. Laitetaan 2 eri purkkia kermaa, sitä tulee oikeasti joka puolelle samaan verran. Niin kuin mainitsin, se on kiva, jos pippurikermaa tulee niin kuin enemmän toiselle puolelle kuin toiselle. Mä haluan mahdollisimman saman makuinen setti joka puolelle. Että ympäri ämpäri tätä kermaa näin. Noin ikäisesti. Ja sitten sekoitellaan vielä koko settiä. Paistellaan sitä. Noin, nyt on kaikki täytyy sekoiteltu keskenään. Seuraavaksi odotetaan, että uuni lämpee. Se on melkein valmis. Eli tässä samalla sitten siivotan nämä jäljet ja tiskataan. Sen jälkeen laitan tuo uuniin. Tämä meidän ihana kaunokainen. No niin, uuni näyttää aika lailla krediltä, joo. Sitten laitan tuo tuonne uuniin ja odotetaan. Ihan tälle BTV-vinkkinä, että älkää ikinä luotako niihin nettijuttuun, missä lukee vaikka, että pitäkää 30 minuuttia uunissa tällä astella bla bla bla, koska se ei välttämättä aina pidä paikkaansa, että tääkin kinkkukiusausta se kestää joku, sanotaanko nyt, puoli tuntia vaikka netin mukaan, se olisi 50 minuuttia uunissa, koska se muuten palaa tuo pinta, niin älkää ikinä luotako mihinkään netin juttuihin, että katsotte ihan silmällä ja teidän oma uuni saattaa vähän erilainen, mitä ne netiuunit, missä ne on tehty jossain testiuunissa, jotka on uusia uuneja tullut tänä vuonna voimaan tyyli. Minä en tiedä, sama juttu kuin uussa autossa, että kaikki olettaa, että vaikka autokoulut, nehän ajelee niillä tämän vuoden autolla. Mutta sitten jos hommatte jonkun vuoden 96 sen auton, niin siinä käy myös semmoinen juttu, että se ei ole yhtään samanlainen ajaa kuin se 20-luvun, että kannattaa katsoa tarkasti näitä, että miten tää ruoka paistuu uunissa. Eli kinkkukiusas oli noin 25 minuuttia uunissa, joten täältä lopputulos näyttää aika hyvä, vaikka itse sanoinkin. Mutta ei muuta kuin syömä ja hyvää päivän jatkoa. Ja sitten vielä loppulisäyksenä tähän jaksoon, että tää oli oikeasti aivan helvetin hyvää. Tää oli niinku ennen näkemät, että tää on niin paljon parempaa kuin yksikään ruoka, mistä pizzerin pizzakaan ei jopa voita tätä, niin annetaan kaverille, kaveri tulee tuossa kohta käymään kahvilla, niin annetaan sillekin vähän makua ja tästä ruuasta, katsotaan mitä se sanoo, että onko tää hyvää vai onko se mielestä tähän hirveätä kuraa, että täällä on oikein semmonen se, että nyt pitää tarjota ihan ihmisillekin. Niin, eli episodi jatkuu. Sanoin, että kaveri testaa tämän makuun, tässä maun, mikä tää on, niin mitä sanot?
Se on aika paljon kerma. Tähän on vitusti ja riittävästi. Onko hyvä kokonaisuus? Sanoisin, että joo. Hyvä. Tää on niinku... Tää on niinku... Hipotäydellisyyttä. Kyllä. Helveti hyvää makuusta. Elikkä kokeilkaa ihmeessä makuutestin voittaja. Voittakaa on... kokkiemen taitoihin. Uhuh. Tulee hyvää settiä. Joka kerta. Onko se kukaan vielä käynyt kokeilussa metsin reseptejä ja laittakaa kommentti kehään, jos ootte, että joo, olisikin vaan katsoa seuraako porukka mun reseptejä vai kattoko ne vaan huvikseen. Sieltä tuli oikein vastaus. Käälle, ota huvasta videoa. Tää jatkuu. Gang gang gang. Gang gang gang. Se on semmonen gang gang merkki, en nyt sitä saa itse kuvaa, mutta no, hyvä setti on 5-5. Oli sitten tuolla alkaa toinen episodi, että pysykää kanavalla, tehdään tuommoisia nakkipiiloja, että pysykää kanavalla.